Israel. Matt A. winner, Wisotski, Israel. Yamatolle A. Ottelu 422, Matt A. Haifeng Sam, Kiina, China. Sulfikar Aliyev, Azerbaijan. Ja tuossa edellisessä Veemadon ottelussa on selvisi Arvi Satolaisen vastustaja. Kerennyt kierroksilla ja Savolainen saa vastaansa tuon ottelun voittaan Amiro Hammad Noruotsisin Van Zandin iranilaisen. Mutta kun ottelu päättyi vasta hetki sitten, niin siihen menee tovi aikaa. Siinä mielessä Savolainen on saanut huomattavasti kauemmin huilata, että Arvi siitä voiton nappaa ja menee sitten pronssiotteluun. Se taas toki kaikki toivon. Ja siihen tietysti myös uskon. Aimo Janko! Aimo Sinko Janko! It's okay, wait. A minute and he said, and it's the other guy over here. Come on, come on. Yamatolla C päättyi ottelu. Matt C voittaja, winner, Karen Mosipa, Saksa, Germany. Aimo Janko, puhelukkiispot! Nunca nappi! Nunca nappi! Enässä, enässä, loppu niinkä! Aimo, itse loppu mennä, Janko! Yamaton C on noin puolitoista minuuttia aikaa. Korjaamaton D puolitoista minuuttia vasta C 7 minuuttia. Ja Matos D. Matt D. Match number 505. Hassan Mohamed
Egypti, Egypt, Tala, Kiina, China. Yamatolla B voittaja ja B winner Jantsi Saksa.